Hyvää itsenäisyyspäivää. Mä en tiedä, onko tää ilo vai surun päivä. Missä menee Suomen itsenäisyys. Mutta sen mä tiedän, että 105 vuotta sitten itsenäisyydestä maksettiin tosi kovaa hintaa. Muistan silloin omana armeijan aikana, kun mä mietin välillä, kun tetsattiin jossain kuralätekössä ja meinas vähän hajottaa. Mä palautin silloin mieleen, että mitä se isoisen Viljo siellä Kannaksella mietti aikoinaan. Siellä ei oikein ollut varaa ajota. Siellä vaan piti laittaa leukaa rintaan ja koettaa varilla perhettä. Sitten muutti Lempäälään, tuli Sakkolasta evakkoon, kun jatkosota loppui. Ja kun ruvettiin maksaa niitä hillittömiä sotakorvauksia. No, mistä kansa ammensi silloin toivon tulevaisuuteen? Aika moni varmaan ajatteli silloin, että oli melkoinen suoranainen ihme, että Venäjä ei täysin jyrännyt Suomea. Aika moni varmaan lähti rakentamaan omaa maata jälleen ihan sillä, että ei tästä vielä noustaa. Raskaat oli sotakorvaukset, mutta jos niitä verrataan siihen, mitä tänä päivänä on Suomen omaisuutta ulkoistettu ja hassattu ulkomaille, niin sotakorvaukset jää kakkoseksi. Missä meidän toivo tulevasta nyt on? Olen miettinyt tätä, että mitenkä on mahdollista olla päättävässä asemassa ja sitten hassata Suomen omaisuutta. Muun muassa, miten Katainen pääsi eteenpäin EU-virkaan, kun sai sähköverkkoa ulkoistettua ulkomaille. Se oli ihan, sehän oli yhtä viisas homma kuin olisi pissannut pakkasella housuun. Se auttoi pienen kertapumpsin ja sitten nyt nähdään. Mulla oli sähkölasku 23 euroa ja sähkön siirto 80 euroa. Ei tunnu hyvältä. Ja sitten tämmöinen perusasioiden osakeyhtiöittäminen maassa, jossa kuitenkin sosiaalidemokraatit on vallassa. Se on kuin hajuvesi ja lihapulla, en mä ymmärrä sitä ollenkaan. Ja muutenkin kaikki kansalliset verkot, VR, tämmöiset, täytyisi olla täysin omassa omistuksessa. Vastuuton valta ja muiden rahat on niin härski paketti, että siitä ei voi seurata missään tapauksessa mitään hyvää. Ja nyt niin kuin nähdään meidän hallitus ja päättävät tahot kiertää kaiken vastuun, osoittaa sormella muita, ei ota mistään vastuuta, mutta tekee just niin kuin haluaa. Mä en äänestänyt ketään tollasia sinne. Mä äänestin sinne ihmisiä edustamaan minua, mutta musta tuntuu, että suomalaiset on unohdettu. Ja puolet suomalaisista näkee tämän nykymeiningin hyvänä. Ja puolet Suomen edustajista, niin suurin osa hallituksesta näkee, että tämä nykyinen suunta on hyvä. No mä oon koettanut miettiä, että miten se voi nähdä niin, että tämä kallis kotimaa hassataan, suorastaan huorataan tosi halvalla ulkomaille, ellei. Ja siis siinä ei ole mitään järkeä, ellei henkilö, joka näin tekee, niin uskoo, että tämmöinen EU-liittovaltio on sitten kaikista paras juttu Suomelle. Siinä tapauksessa millään kansallisella omaisuudella ei ole mitään väliä ja mitä nopeammin saadaan maa silleen purkukuntoon, sitä nopeammin se saadaan todellisuudessa sitten yhden hallinnon alle. Ja mistä tämmöisiä ajatuksia voisi tulla? Se on aika selvä, jos olet mennyt katsonut
oot mennyt katsoa World Economic Forumin sivulle, mitä Klaus Schwab puhuu Great Resetistä. Se ei ole mikään salaliittoteoria, vaan se on ihan suoraan julkilausuttua juttua. WHO, joka on oikein ihmisoikeusritsa, oikein ei kerta kaikkiaan, kun katsoo ylipäätään, että miten se voi samana päivänä puhua ihmisoikeuksista ja sitten katsoo, että ketä siellä on jäsenvaltioina, niin sehän on ihan niin kuin hajuvesi ja lihapulla. Puhumattakaan sitten sieltä, että mitä WHO on tehnyt ihmisten terveyden edistämiseksi ja mitä järjestöjä WHO:n alaisuudessa toimii, muun muassa World Economic Forum. Niillä on sama tavoite, ja kun katsoo, missä pääministeri on käynyt, se on käynyt katsoa Trudeauta, se on käynyt Uudessa-Seelannissa, se on käynyt siellä, missä on muita swabilaisia. Tällaista toiminnasta normaalisti pitäisi saada syyte maanpetoksesta. Tässä ei ajeta suomalaisten etua, ja Suomi on kuitenkin vielä itsenäinen Suomi. Ei kukaan suomalainen ole sopinut, että Suomeen kenkälusikoidaan liittovaltioon, mutta se kenkälusikka on tällä hetkellä nimeltä velkaraha. Suomi velkaannutetaan semmoiseen pisteeseen, että se mitenkään pysty selviytymään veloistaan muuta kuin alistuu sille, mitä sitten yhteiseltä EU-hallinnolta sanellaan. Oletas nyt. Sitten samaan aikaan katsotaan, että miten EU:ta johdetaan. Ursula von der Leyen, mun piti luntata, että miten se sukunimi meni, on tällä hetkellä syytöksien alla melkoisesta koronapiikkijupakasta. Siellä on nostettu jokaiselle EU-kansalaiselle suunnaton määrä koronapiikkejä tutkimatta. Tutkimatta, että miten ne oikeasti vaikuttaa. Katsotaan, että minne ne syttytehtaan jäljet johtaa, että kuka siitä hyötyy. Ja musta tuntuu, että Ursulan miehellä oli jotain tekemistä sitten näiden rokotuksien myymisen kanssa tai näiden kauppojen kanssa. Joku niitä on tutkinut vielä tarkemmin, mutta tämä kokonaiskuvio näyttäytyy juuri siltä, että ihminen on korruptoitunut noin niin kuin lähtökohtaisesti. Se korruptoituminen tapahtui jo kauan sitten. Se tapahtui lankeamuksessa, jolloin ihminen halusi ruveta tietämään niin kuin Jumala tietää. Mutta siinäkin kohtaa jo nieli semmoisen valheen saatanalta, kun saatana sanoi, että sä tuut tietää niin kuin Jumala. Niin se sisälsi jo valhetta. Nimittäin totuus on, että sä tuut luulemaan tietäväsi niin kuin Jumala. Katoppa vaan. Sitä helposti tietää naapurin asioista muutaman äännähdyksen perusteella enemmän kuin ne itse. Ja juoruissa ihmiset tietää toisten ajatukset, taka-ajatukset ja kaikki muut paremmin kuin se itse, kysymättä siltä itseltään yhtään mitään. Näin siinä vaan käy, ja kun katsot lapsia, niin tarviiko lapsille opettaa pahan tekoa? Ei. Se onnistuu ihan luonnostaan. Miksi? Koska se luonto on korruptoitunut. No, tämä korruptoituminen, ihmisen luonnon korruptoituminen, se pitäisi ottaa huomioon, kun suunnitellaan, että mitenkä hallintoelimet toimii. Jumala tiesi oikein harvinaisen hyvin, mitä ihmisessä on, ja sen takia, kun Israelia perustettiin, niin Jumala antoi sitten lait. Ja niiden lakien tarkoituksena ei koskaan ollut, ne lait ei ollut itse tarkoitus. Sillä ensinnäkin koitettiin pitää Israel silleen niin hyvin kuin mahdollista inhimillisesti järjestyksessä. Samalla Jumala otti huomioon, että ihminen on taipuvainen keinottelemaan kaikella hinnalla ja muuta. Ja näin ollen se nykyisenlainen pörssikeinottelu, sitä ei sallittu, sillä oli sukulunastajat, jotka sai
aina suvulle kuuluvan maaosuuden ensioikeudella lunastaa takaisin itselleen ennen kuin sitä myytiin tietyllä jäännösarvolla eteenpäin. Ja se jäännösarvo perustui riemuvuosiin, joka 50. vuosi maat palautettiin alkuperäiselle suvulle ja omistajilleen. Tällä tavalla ei päässyt syntymään spekulaatiotaloutta ja arvotonta arvonnousua, mitä pörssi nykyään on pelkästään. Tällainen kvartaalitalous, missä ihmisiä käytetään tuotantoyksikköinä ja jokaisen pitäisi pystyä parempaan jokainen neljännesvuosi periaatteessa, kun katsotaan, että se on osakeyhtiön tavoite. Se on täysin epäinhimillinen juttu. Mietin nyt, sä oot vaikka ruuhkavuosissa vanhempi, joka valvoo muksujen kanssa ja muuta. Kuinka sä voit joka päivä parantaa juoksuas niin sanotusti, jos sä oot jossain 2 vuoden univajareissa ja näin poispäin. Ei ihmistä voi vääntää niin kuin rättiä kuivaksi. Meillä on erilaisia aikoja, erilaisia jaksamisia. Jeesus sanoi, että hänen taakkansa on kevyt ja Jeesus on sovelias. Jeesus on se juttu, joka menee tänne näin härkäparilla, jossa ne yhdessä vetää juttua eteenpäin. Ja se on sovelias, se ei paina, kun on Jeesuksen kanssa samassa ikeessä. Ja kun se sanoo, että hänen taakkansa on kevyt, se tarkoittaa, että hänen taakkansa on kevyt. Aina. Silloinkin, kun olet heikoimmillasi. Siinä on jotain järkeä, kun miettii. Siinä muistetaan ihminen. Siinä ei puristeta ihmistä lyttyä. Sitten tästä itsenäisyyshommasta vielä, että Jumala suunnitteli maille ja kansakunnille ja kansoille rajat ja paikat. Aikaisemmin, kun sitä ei ollut, niin oltiin melkein siinä pisteessä, tai pahemmassa pisteessä kuin missä ollaan nyt. Oli tämmöinen Baabelin sekasorto. Ja kun ihmiset oli tullut yhdeksi, niin myöskin siinä niin kuin, sanotaan, että äly lisääntyy, mutta viisaus ei. Tai jos voi olla pahaa viisautta, siis oikein semmoista pimeyden viisautta, niin kunstit ja keinot, millä kaikki pahuus moninkertaistuu, niin se semmoisessa porukassa, jossa kaikki puhuu samaa kieltä ja lyö viisaat pahat päänsä yhteen, niin se kasvaa. Niinpä Jumala erotti ihmiset ja eri kansakunniksi ja eri kieliksi. Nythän sitä rajaa ei enää sillä tavalla ole. Meillä on englannin kieli, meillä on Google-kääntäjä, meillä on suuria kansakuntia. Kiinan kieltä puhuvia on miljardi ylitte. Espanjan ja englanninkielisiä on myös valtava määrä. Ja englanti toimii universaalina kielenä. Eikä tarvitse enää muuta kuin Google-tulkin. Niin. Siis joku se simultaanitulkkauslaite, niin silläkin pärjää jo. Ei enää ongelmia taas sen kanssa, etteikö saataisi viisaita päitä yhteen, mutta minkä hyväksi? No, on nähty, että kun kansat ja heimot ja kansakunnat on omilla paikoillaan ja omilla rajoillaan, niin se on niin kuin se on asetettu ja niillä paikoilla on heille myöskin riittävästi, mistä ammentaa ruokaa ja hyvinvointia. Meillä olisi Suomessa turpeet ja metsät, pärjätään oikein hyvin. Ja kun katsotaan kaivosteollisuutta, niin sielläkin olisi, kun vaan ruvettaisiin siihen. Mun tällä hetkellä Suomi on annettu täysin muiden raiskattavaksi. And that's not okay. Nyt 105. itsenäisyysvuosi. Tai onko nyt sitten 106. kun 105 on täynnä. Niin mä mietin kovasti, että ollaanko me enää itsenäisiä ollenkaan. No näennäisesti ei olla vielä luovuttu itsenäisyydestä, mutta kyllä ollaan tosi heikoilla hangilla. Herästä BB-miestä, siteeratakseni. Tällaiset aatokset on monille ihan täysin vieraita jo tänä päivänä, ettäkö perhe, isänmaa, uskollisuus, avioliitto, lapset.
että se voisi olla tosi tosi tärkeä juttu ja kantava voima. Ja niin se on. Se on kantava voima. Mutta sitten en mä suurestakaan osasta edes päättäjistä missään nimessä halua ajatella pahaa ja mä siunaan heitä. Ja kun mä mietin sitä, niin jollain tavalla siellä tarvii kuitenkin keksiä itselleen oikeutus ja joku jalompi aate, minkä takia toimii. No nyt siellä nähdään asiat täysin toisin. Siellä ajatellaan, että maailma, tai ainakin läntinen maailma, voi jollain tavalla sulautua yhteen. Mutta siellä on niin monta sokeita pistettä, että se on niin kuin, että olisi LED-ajovaloista niin kuin suurin osa ledeistä ja se tippunut pois. Nähdään pieni suunta. Yksi vihreä suunta. Aika paha. Mitä tuleman pitää? Raamattu kertoo toki, että tämä menee vielä vähän tiukemmaksi ennen kuin sitten tulee parempi. Mutta kaikki tämä, mitä tässä tapahtuu, ei ole taivaiselle yhtään vierasta. Kaikki tähtää loppujen lopuksi siihen, että mahdollisimman moni tulisi uskoon. Ja tämä tämänhetkellinen huttuliberalismi, me ollaan nähty jo kuinka Ruotsissa se on tullut tiensä päähän, Italiassa se on tullut tiensä päähän, Unkarissa se, onko se päässyt valloilleenkaan? Siellä on ollut aika vahva vastavoima, Orbán ja kaverit ja monta muuta maata, jossa tämmöiset perinteiset arvot on tärkeitä. Ja jossa on nähty, että ei se huttula liberalismi, ei se toimi. Semmoista ideologiaa voi koittaa niin kuin ammentaa jonkun aikaa, kunnes tulee todellisuus jo. Potkii sua hanurille. Mutta miksei voisi ottaa toisten virheistä oppia? Miksei voisi ottaa Ruotsin virheistä oppia? Miksei voisi ottaa muun maan virheistä oppia? Miksi täytyy vetää perässä? Siihen täytyy olla syy, joku vetelee naruista. En mä mikään salaliittoteoreetikko, mä katson mitä on ihan päiväsalla. Ihan näkyvillä. Ja se, mä sanoisin, että tällä hetkellä kun katsoo tuota Weffiä, Klaus Schwabia, joka on jonkunnäköinen vapaamuurari ja okkultisti, kun katsoo sen vaatteita ja muitakin. Siellä on saatanallinen agenda, eikä se ole mitään salaliittoa, se on täysin nähtävissä. Sitten katsotaan miten Sanna pitää sormiensa aina tietyssä asennossa ja käsiensä ja muuta. Sekään ei ole salaliittoteoriaa, kun menet tutkimaan, että mitä semmoinen tietty käsimerkki tarkoittaa. Moni tietää, että mediamaailmassa rockistarat ja muut on myynyt sielunsa saatanalle. Miksi se olisi vain rockimaailmassa? Ja usein se tapahtuu toisinaan sit sillä tavalla, että ei niistä tajua, mistä on kyse. Vapaamuurareissakin on paljon sellaista, että siellä on oikeasti alemmilla tasoilla olevilla kavereilla niin kuin aidosti oikea hyvä halu johonkin hyvään, parempaan, korkeampaan arvoon, filantropiaan, tämmöiseen näin, haluaa auttaa muita. Mutta veilaa näkemästä, että jo ensimmäiseen asteen initiaatioriitissä sun pitää nostaa punttia ja vetää hirttosilmukka kaulaan ja sulla on huppu päässä ja sua lyödään symbolisesti vasaralla päähän ja sun pitää suostua monenlaisiin kirouksiin oman itsesi ja perheesi kohdalta, jos koskaan paljastat sitä, mitä siinä viljelijäjärjestössä tehdään. Ja näitä vapaamuurareitakin on paljon. Tosi paljon. Ja niistä harvempi tietää tai haluaa uskoa. Ja harvemmalle heistä paljastetaan musta vasta kuin paljon myöhäisemmässä vaiheessa, että se Jumala, ketä he palvovat, on Lucifer.
aina pikkuhiljaa viedään syvemmälle ja syvemmälle. Sama juttu, aina pikkuhiljaa syvemmälle ja syvemmälle joutuu joogan ja itämaisten uskontojen ja filosofioiden kanssa. Tulee pelkoja, tulee ahdistuksia, tulee elämänhallintaongelmia ja muita, addiktioita. Mutta ennen kaikkea nämä pelot, ahdistukset, masennukset, ne kasvaa yleensä. Tulee tilapäinen lääke ja sitten tulee syvempi syöveri joka kerta. Niissä ei ole todellista lääkettä. Todellinen lääke on Jeesus. Jeesus on rauhan ruhtinas, eikä minkään sekaannuksen eikä sekasorron aiheuttaja. Se on saatana. No, tässä tuli tämmöistä ajatusten virtaa tämän hetken tilanteesta. Mulle tämä asia on päivänselvää ja tosi monille muullekin. Vielä ehkä suurempi osa porukasta pysyy hiljaa tän edellä, koska jos puhuu vaikka niin kuin minä, niin siitä aiheutuu hirveästi soraääniä. Siitä aiheutuu valtava määrä naureskelua ja Facebookin nauruhymiöitä ja kaiken näköistä syyttämistä silloin, kun valkeaa koitetaan kääntää mustaksi. Mustakin koitetaan tehdä vihaa ja monella tavalla. Vaikka mä en vihaa ketään, päinvastoin mä rakastan. Mä siunaan vihamiehieni. Niin kuin Raamattu on kehottanut, eikä se tunnu musta pahalta. Eikä mun tarvitse puristaa sitä itsestäni, vaan mä tiedän, että se rauha ja vapauden tie ja se, mitä Raamattu niin kuin ilmoittaa, että mitenkä on hyvä elää, niin se on se, mikä tuo sen vapauden. Ja mä oon saanut sen kerran kokea, niin mä en aio sitä menettää. Mikään ei ole sen arvosta, että siitä luopuisi. Sitten vielä pari sanaa isistä ja lapsista. Meidän vanhempien pitäisi kilvoitella siinä, että saataisiin nostettua lapset meidän harteille ponnistamaan pitemmälle, mihinkä me ollaan ikinä päästy. Että me vaan ajatellaan nuorista niin, että ne on rasite tai riesa. Vaikka ne on hankalia ja ne tekee virheitä. Meidän pitäisi antaa meidän nuorille oikea suunta. Varustaa heidät niin, että he voisivat taas vastavuoroisesti auttaa meitä. Mutta ei siitä syystä, vaan rakkauden syystä. Tähän loppuun pieni rukous Suomen puolesta. Kaikki valtias isä, sä olet luonut maat ja rajat, kielet, kansakunnat ja niin edespäin. Mä rukoilen isä, anna vielä Suomen maalle armo. Muista vielä meidän isien ja isoisien ja isoisoisien rukoukset ja isoisoäitien, äitien ja isoäitien rukoukset Suomen puolesta. Muiden maiden kansalaisten uskovien rukoukset Suomen puolesta. Isä, älä unohda niitä. Isä, sulla on jokainen rukous tallessa. Isä, anna Suomelle vielä mahdollisuus. Siunaa Suomen päättäjiä. Varjele heitä korruptiolta. Varjele heitä mielen mustumiselta. Varjele heitä korvaan kuiskuttajilta. Varjele heitä siltä, että heistä puhutaan pahaa jatkuvasti, että se ei heitä niin satuta, että heidän ei tarvitse mennä takakannoilleen ja puolustautua ja muuttua vihaiseksi ja katkeraksi. Varjele heitä niin, että he voivat tehdä työnsä ilman, että media kiusaa. Herra, mä rukoilen Suomen median puolesta. Anna Suomen medialle jälleen journalistinen integriteetti takaisin. Herra, anna heidän tehdä oikea tutkivaa journalismia. Anna heidän paljastaa siellä, missä valta on korruptoitunutta, mutta siellä, missä joku tekee sydämestään parasta. Älä anna heidän turhanpäiväisten huhujen ja juorujen levittäjänä hankaloittaa päättäjien tehtävää. Siunaa esivaltaa, herra, siunaa poliisit, palomiehet, kaikki vartijat ja muut, jotka koittaa pitää tätä hommaa palettia kasassa. Varjele heistä jokainen koskemattomana, varjele heistä jokainen terveenä.
varjelee heidän perheensä. Ne, jotka Herra EU:ssa vaikuttaa, Herra anna heidän vaikuttaa Suomen hyväksi. Herra, nosta rukoilijoita rukoilemaan meidän päättäjien puolesta. Herra, siunaa meidän seurakunnat. Anna löytyä semmoinen yhteinen veljeys, missä ei katsota, että sulla on tollainen oppi ja sulla on tollainen oppi, vaan että jos meillä on yhteistä se, että Jeesus on Herra, niin me ollaan veljejä ja siskoja. Auta, että me ei kompastuta lillukan varsiin. Herra, varjele meidät harhaopin metsästäjiltä. Mutta Herra, anna meille sellaisia opettajia ja profeettoja, että silloin kun siellä on joukossa jotain, mikä ei sinne kuulu ja mitä ei heti nähdä tai koeta, niin että sun oma sisää sun hengen kautta julistaa ja nähdä. Herra, siunaa meidän lapset ja nuoret. Herra, siunaa meidän sotaveteraanit, jos heitä on vielä elossa, Herra. Anna heille hyvät viimeiset päivät ja vuodet. Kiitos siitä, mitä he on tehnyt. Herra, anna jokaiselle arvokas loppuelämä. Älä anna kenenkään jäädä makaamaan vaihtamattomiin vaippoihin tai mihinkään muuhun. Anna kaikille ihan ihmisarvoinen loppuelämä, Herra, ja helpompi elämä. Kiitos Jeesus Isänmaasta. Kiitos, että meillä vielä on se. Anna meidän se säilyttää. Aamen. Hyvää itsenäisyyspäivää.